No niin, hyvää iltaa. Tässä Raikin olutarvosteluiden sarjassa ensimmäisenä tuotoksena on Hiisi Panimolta Rakki Forest Finnish Pale Ale. Eli tämä on siis Pale Ale-tyylinen ratkaisu. Ja mitä tästä nyt sanois? Ainesosat vesi, ohramallas, humala, hiiva. Ei mitään muuta kuin analysoidaan tää tuote. Tää on hyvä. Jälkimaussa pientä katkeroa, ei hedelmäinen. Ehkä tästä se metsä tulee mieleen. Joo. Vielä on kesä jäljellä. Mä antaisin tälle, ja tässä on siis 5,5% alkoholia, siis unohtu mainita se. Mä antaisin tälle niin kuin reippaasti semmosen 3,1/5. Ei mitään parasta, eikä näitä nyt pullotolkulla viittisi juoda, mutta aina silloin tällöin. Ihan ok, mutta ei mitään niin kuin super hyvä. Mutta ei siinä mitään, niin kiitos, että katsoit tämän ensimmäisen osan näistä arvosteluista, mutta ei mitään muuta kuin